No niin, hei ja tervetuloa tänne Kausteen kansanmusiikkijuhlien ensimmäiselle soivalle luennolle. Ja näitä soivia luentoja tämän viikon aikana järjestetään 5 kappaletta täällä Kansantaiteen keskuksen museosalissa. Ja näillä soivilla luennoilla käsitellään muun muassa yhteisölähtöistä arkistotoimintaa, rauhaa ja aineetonta kulttuuriperintöä. Ja näiden lisäksi myös keskipohjalaista ja keskisuomalaista pelimannihistoriaa. Luennoilla kuullaan myös elävää musiikkia, niin kuin tästä takaa voittekin jo arvata, niin tänään meillä on Pelimanni-yhtye Komia sitten esittämässä aiheeseen liittyvää musiikkia. Mutta ennen kuin mennään vielä tämän päivän aiheeseen, niin mä lyhyesti vielä esittelen nämä tämän viikon muut soivat luennot, aiheet ja milloin sitten niitä pääsee kuulemaan. Eli huomenna kello 17.30 syvennytään sitten Ullavan kansanmusiikin historiaan. Ja siihen vielä tarkemmin niin vasta julkaistuun nuottikirjaan tästä Ullavan kansanmusiikin historiasta. Ja se on nimeltään Ullavan tyylillä. Esittelijänä siellä toimii Mauno Järvelä ja musisoimassa on sitten myös Vuokko Korva, Ritva Talvitie ja Timo Valo. Sitten torstaina kello 18 syvennytään runolauluun ja sen olemukseen. Sen soivan luennon aihe on Aukaisen sanan arkun, tietoa runolaulusta ja sen olemuksesta. Johdattelijana siihen toimii Vuoden yhtye ääniteatteri Ikiturson jäsen Maari Kalve. Ja sitten perjantaina kello 12.30 täällä museosalissa on jälleen soiva luento, jossa perehdytään sitten Keski-Suomen persoonallisiin viulupelimanneihin ja siellä sitten tarkemmin jatkotutkintoa valmisteleva Emilia Lajunen esittelee hänen tutkimuskohteita. Perjantaina on sitten myös toinen soiva luento sitten illemmalla kello 17 ja silloin syvennytään Ukrainan kansan laulukylien hankkeeseen, sen taustoihin, vaiheisiin ja missioon. Mutta tänään on sitten tosiaan tiedossa Kaustisen historia elävän kulttuuriperinnön tietokannan Arviidin luento ja se vielä tarkemmin käsittelee siirtolaistiedon talteenottamista. Ja tässä tosiaan musiikkiyhtye Komia on sitten esittämässä siirtolaismusiikkia tässä luennon välissä, mutta nyt sitten mä annan, Taina Lehtonen saa sitten Arviidista esitellä nyt sitten vielä tarkemmin luennoitsijat ja heidän aiheet. Kiitoksia ja tervetuloa minun puolesta tänne luennolle. Kiitoksia. Kiitoksia Noora ja tervetuloa. Mä oon tosiaan Taina Lehtonen ja Arviiti ry:n puheenjohtaja ja tervetuloa minunkin puolesta tähän tilaisuuteen. Ja Arviiti, tuo tietokanta on Kaustisen kunnassa perustettu ja löytyy arviiti.fi ja sitä päivitetään koko ajan, mutta se on perustettu tuolla kunta täytti 150 vuotta. Ja silloin päädyttiin siihen, että ei tehdäkään nyt vaihteeksi tällaista painettua historiakirjaa, vaan tehdään tämmöinen tietokanta, joka täydentyy ja aikojen myötä sitten myöskin on helpommin tavoitettavissa ja luettavissa ja sitten toivottavasti myöskin täydennettävissä. Ja senkin takia haluamme esitellä sitä tietysti myöskin tämmöisessä kansainvälisessä tapahtumassa, kun tämä festivaalit on. Ja tällä hetkellä Arviiti-yhdistyksen keskeisiä asioita on tämä siirtolaistapahtumien ja siirtolaistiedon kerääminen, ja että saataisiin tänne tietokantaan mahdollisimman paljon tietoa. Ja sen takia on aivan loistavaa, että myöskin tässä tapahtumassa saamme sitten esitellä ja haastaa täällä kävijöitä tuottamaan itse. Eli nyt voi olla itse tekemässä tätä tietokantaa ja osallistua siihen ja kokea olevansa sillä lailla arvokas tälle meidän toiminnalle. Tässä tilaisuudessa nyt sitten tuossa esiteltiinkin tuo musiikkijuttu, mutta tässä tilaisuudessa sitten meidän siirtolaisuushankkeen toimikunnan puheenjohtaja Kauppi Virkkala kertoo tästä meidän toiminnasta tarkemmin ja sitten meillä on täällä mukana sitten taas
jatkossa esitellään, ketä täällä muita on. Ja sitten esitellään myöskin vähän tuosta sivustolta, että miten sinne löytää ja mitä siellä on ja sitten miten sitä tietoa sinne voi lähettää ja tietysti myöskin korjata. Tavoitteena on kuitenkin, että se olisi mahdollisimman oikeaa ja sitten täydentyvää tietoa. Ja Arviitin jäseneksi voi tietysti liittyä, se on yhdistys, vapaaehtoista toimintaa, yksilöjäsenet voi liittyä ja meillä on siinä myöskin mukana yhdistyksiä ja kaikki nämä liittymisasiat löytyy myöskin tuolta sivulta. Sen jälkeen kun on yhdistyksen jäsen, niin sitten myöskin tulee sitten aina tämän yhdistyksen toiminnasta vuosittaiset tiedotteet. Mä olen itse puheenjohtaja ja olen toiminut sitten, kun tämä on pieni yhdistys myöskin siinä sihteerinä, niin tiedän, että näitä tiedotteita sitten aina lähetetään. Ja kaikki tieto ja semmoinen toive, mitä toivotte meille tähän Arviitin tietokantaan lisättäväksi, niin on meille tärkeää, että olkaa aktiivisia ja osallistukaa. Ole hyvä. Ääneen pitää soittaa. No joo, no, tässä nyt on tosiaan Pelimanni yhteen komia, tästä puuttuu nyt Mauno tällä kertaa, sekin kuuluisi tähän. Ja Uusitalon Tomikin on ollut tässä välillä bassossa ja nyt on Sakulahti on tässä mandolinissa ja sitten on Katja Lampinen, Aitaris ja Oskari Hannikoski ja minä olen Ilkka Salo ja Vesa Artus loppupeli. Me soitetaan ensimmäinen Amerikan marssi, joka on, mä en tiedä mistä se on tullut, se on vain tradi-kappale, mutta kai se jotenkaan Amerikan juonta ensimmäisen. No niin.
Aha, joo, Valtavasti olla vielä tässä. Joo, Kauppi Virkkala tuolta Arviiti ry:stä. Olen tässä touhunnut tämän siirtolaistiedon keräyksen parissa vähän laajemminkin ja siitä lyhyesti nyt sitten, että siirtolaisuustietoa kerätään nyt näinä vuosina Keski-Pohjanmaan alueelta. Keski-Pohjanmaan kulttuurimaakunta tuolta Petersöörestä Pyhäjärvelle asti on tämmöinen siirtolaisuustiedon keräyksen kohteena. Ja tämä johtuu siitä, että Keski-Pohjanmaa on yksi keskeisimpiä siirtolaislähtöalueita. Täältä on leimattu maaherran leimaamana niin vuoden 1860-1940 välisenä aikana niin joku 64 000 siirtolaisuuspassia. Voitte kuvitella, nämä pienet pitäjät luovuttivat 100 vuoden aikana valtavasti väkeä eri puolille maailmaa. Yhdysvaltoihin, Kanadaan ja Australiaan, myöskin Venäjälle ja Etelä-Afrikkaan. Tämä on niin se iso tausta tälle asialle. No nyt sitten me ollaan tässä pyöritetty Arviiti ry:n puitteissa Kaustisen keräystä. Kaustisen keräys on aloitettu ja siitä seuraavien musiikkikappaleiden jälkeen sitten pikkusen lisää. Mutta tämän Kaustisen keräyksen idea on, että joka kylällä on käyty moneen kertaan kertomassa sitä, että siis kaikista kaustislaisista suvuista on lähdetty. Ja me haluaisimme kuulla ja nähdä tarinoita ja valokuvia ja mitä vaan tästä teidän lähteneistä siirtolaisista. No sitten toinen pää. Meillä on täällä Ullava. Kaustinen on aloittanut siirtolaisuustiedon keräyksen, niin Ullava on se jo tehnyt. Ja sitten kohta kuullaan myöskin Ullavan terveiset siitä ja nähdään nämä siirtolaisuustiedon keräyksen Ullavan upeat tuotteet täällä meillä. Mutta seuraavaksi pyydän sitten vielä pari kappaletta Komialta. Johtuu siitä, että mestari Pelimani Katja Lampisella ja heillä on vähän kiire muillekin esityspaikoille, että ehkä otamme tämän musiikin nyt tähän väliin ja sitten jatkethan Kaustisen osastoon. Olkaapa hyvä. No joo, nyt soitetaan ne Henry Fordilta 2 shottia. No ainakin Amerikassa. No niin.
harjoitukset ja siinä suunniteltiin, että milloin soitetaan, sitten missä soitetaan. Sitten tuli yhtäkkiä, että komento, että juhlapihalta on yksi esiintyjä peruuntunut, niin pääsettekö soittamaan? Pidettiin sitten juhlapihalle harjoitukset. Siinä oli pihaa täynnä väkiä oikein siellä lavalla. Ja on sitten viimeinen soittaa sen violaturpeiseen jenkkivalssiin. Jos sitten talon tekniikka kääntäisi tuon näytölle, niin idea on siis siinä tosiaan, että meillä on täällä Keski-Pohjanmaalla aikoinaan 33 pitäjää, ja niistä nyt niin 20 nykypitäjässä kerätään, ja Kaustinen on yksi. Ja nyt mä pyytäisin sitten, että Aulis Kaunisto ja Jarmo Rauma, tai Jarmo, päättäkää kumpi vaan. Joo, mutta idea olisi nyt näyttää Arviitin kotisivuilta. Minä huutelen sitä. Anteeksi? Minä tarpeen vaikka se huutelen täältä sitten. Hän esittelee ja Aulis huutaa perässä. No niin. Tai mukana. Hyvä. Jarmo, ole hyvä. Arviitin kotisivuilta löytyy tämmöinen kuin siirtolaisuus osio, ja mennään sinne vähäksi aikaa kurkistamaan. Ei kovin syvälle, mutta kuitenkin sillä, että näytetään, että mitä tämä kerääminen käytännössä on. Joka pitäjässä on siis keräysryhmä, ja se on vähän isompi, mutta sitten on tämmöiset tallennusvastaavat, ja heitä on vaan 2 tai 3 sen takia, että tämä tallentaminen on erityisen tärkeää suorittaa sillä tavalla, että kaikki kaikki asiat hoituu. No niin, täältä pääsee
Täältä etusivulta tuolla on ylhäällä siirtolaisuus. Joo, hiirtänsä konnossa tämä käy vähän huonosti. Se käy erittäin huonosti. Miten mä tuun kato Joo. apukäsiksi, niin sehän selostat. Minä Sanot vaan, mitä haluat. Mä käyn kipasemassa yhden hiiren, niin Ei tämä nyt, Hiiri hukas. minä olen paljon tämmöistä käyttänyt, mutta tämä nyt on ihan omanlaisensa. Ei auta vaikka naputtaa kuinka. Jos se sulkee ja avata uudestaan, se voi olla, että se on konjunktoitumassa. Kolmas mies meni, Pekka. Ei. No tuo aukesi. Mikäs siinä? Koitapa se sikieli. Niin. No aukesi joo, nyt. No nyt. Nyt aukesi. Joo, tosiaan tuolta siirtolaisuus painaa, niin sieltä aukeaa tämä teksti. Ja sitten sieltä löytyy tuossa. Tuo värillinen kohta ja sitten kun painaa, niin siitä löytyy varsinainen talletuspaikka. Ja sieltä niin kylät, painaa kylät. Siinä on Kaustisen kylät kaikki. Ja vedetään vähän kotiin päin ja otetaan Salonkylä sieltä. Ne on Salonkylästä. Onko se Salonkylä Viipuri? Salonkylä Viipuri. Ja sieltä vähän semmoinen kohta. Näkyykö se tuossa? Näkyykö se alalla? Salontalo, tuo Tuomisen valinnassa. haluatteko hiireksi? Joo, kyllä se huomattavasti mukavampia. Joo, Me ollaan sen ikäisiä, että nuoremmat käyttää. Joo, siinä voi olla se vähän leikkus. Niin otetaan esimerkiksi tämä Salontalo. Joo. Aloitan vielä, painapas. Jos se saa Salontalo uudestaan. Tulee se noin. Ja kuva. Joo, täällä. Salon Tuomisalo. Joo. Sitten se kuva sitten. Niin, tästä talosta lähti 2 veljestä Amerikkaan. Molemmat kylät palasi takaisin. Ja semmoinen Otto ja Aaroni. Otosta ei ole paljon tietoa koko reissusta, muuta kuin että se toi tullessaan 2 hevosvetosta niittokonetta. Siinä on ainut tieto. Mutta otetaan tuo Aaronin nyt tuossa käsittelemään. Tässä tekstiosa. Siinä on tuommoinen tekstiosa, siitä näkee kenen poikia tämä Aaroni on. Ja milloin meni ja millä meni ja niin poispäin. Sitten Aaronin tapahtumistakaan ei ole tietoa paljon, mutta yksi tapahtuma siellä on aika tärkeäkin tieto. Se meni naimisiin silloin Amerikassa saman kylän tytön kanssa, eli Petta Niittykoski. Petta oli Salonkylän Sibeliuksen Viljamin
Niittykosken sisko. Ja sitten tulivat tosiaan takaisin. Ja ostivatko talon tai miten, muistako Kyrölä Nikulasta, Raviraran puolella Nikulaa. Siellä asuivat ja siellä syntyi poikakin sitten, semmoinen kuin Unto. Meipäs Unto. Elikö? Joo. Mikä näistä? Oltaan vaikka se orkesterikuvas. Sen takia otin tähän vielä tämän Unton, tai Aaronin, Unto eli siellä Kyrölässä, mutta oli Salonpilän orkesterin jäsen. Se soitti enimmäkseen tanssimusiikkia, mutta siinä on selloja. Udo Rauma soittaa sellua ja Valtteri Salo alttoviulua, että soittiko ne vähän viinimpääkin musiikkia. Sitä mä en tiedä. Vaikuttaisi vähän semmoista. Niin Unton kohtalo oli sitten sota, Unto kaatui sodassa. Niin kuin samaten 2 tästä orkesterijäsentä. Sellosoittaja Huuko ja Unton tuo oikeanpuolimainen. Unton vieressä Urho Ämmänkoski. Ne kaatui siinä. Tässä kun on muutkin soittajat siinä samalla muodon vuoksi. Vasemmalla on Heimo Salo. Sitten on Toivo Rauma, Valtteri Salo ja Urho Ämmänkoski. Rummuisa urheilijaveljeksistä Sulo Jokivirta. Semmoinen tarina oli Aaronin osalta. Aaronin vaimo Petan siskokin meni kyllä samaten Amerikassa. Se jäi sinne ja se löytyy sitten taas Verkkohankaan talosta, mistä oli tämä Petta. Semmoinen esimerkki. Näytätkö Aulis semmoista vaikka, että mitä sieltä niin puuttuu tai mihinkä Joo, pitää, mä just mihinkä pitää reagoida? siirtämätöntä. Täällä on nämä kylät, jotka on niin jo kerättyä tietoa. Muuta tietoa tuolla ei muistaakseni ole mitään. Siirtämätöntä. Joo. Täällä on tosi paljon esimerkiksi tässä Köyhäjön siirtolaisissa niin isoja luetteloita, josta ei sitten varmasti ole. Sitten ei saa selvyyttä vielä. Se on työ alla tulla Köyhäjöllä. Talot ja Nipulasta on myöskin. Siellä on vain yksi tämmöinen tieto. Mä voisin sanoa jonkun sanan, kun mua on haitannut aina tässä, että kun me kerätään vaan tätä dataa ja se ei sitten niin jalostu eteenpäin. Mulla oli yksi sukulainen lähtenyt Amerikkaan ja se sattumalta mulle selvisi, että semmoinen on olemassa. Ja mä rupesin sitten sitä tutkimaan ja sain sitten Amerikasta sen vastapuolen, jolla oli lisää tietoa. Siellä oli eräs henkilö ja mä kirjoitin sitten siitä semmoisen tarinan ja yritin minusta nämä tiedot, kun on vain tuolla kuvina ja tekstinä, niin ei sillä lailla ole kokonaisuus. Niin Kaupinta oli se tarina myöskin, niin mä kirjoitin sen ja voisin näyttää sen. Joo, mä näytäpä sen. Oho, meni vähän. Palasin liikaa.
kylät. Ja tämmöinen kuin Haana. Toini Elisabeth Harapakka. Tämä tosiaan paljastui sillä tavalla, että minun äitin nimi on Toini ja yhtäkkiä maihiritsi se oli, että äiti olisi kuollut. Ja sitten minä rupesin tutkimaan tarkemmin, että eihän äiti voi olla kuollut, kun se asuu tuolla Iltarussossa. Ja sitten löysin tämmöisen Toini Elisabeth Harapakan ja sain sitten hänen poikansa Miniään tai Kaimaan yhteyden ja sain sieltä paljon tietoa. Oikeastaan kaikki tiedot on sieltä. Mulla ei ole paljon mitään täällä tuli todella paljon kuvia ja sitten minä ajattelin, että kun näistä ei tule mitään tolokkoa, kun sukulaisen pitäisi esittää sen, niin minä tein tämän tarinan ja sitten pistin nämä kuvat tuonne linkin taakse, kun niitä on 14 kuvaa siinä. Niin, tässä on melko pitkä tarina ja täällä on sitten sieltä Amerikasta tulleita kohtia, jotka on käännetty sitten. Niin tässä on tämä Debbie Gabrest, joka sitten oli se yhteyshenkilö mulle sieltä tuossa on Toini Elisabetin kotitalo ja niin poispäin. Eli varmasti olisi paljon semmoisia mahdollisuuksia niin jalostaa tätä tietoa, mutta siinä pitäisi jonkun olla sen päällä. Ja ne voisi olla semmoisia, jotka on harrastanut sukututkimusta tai jotain tämmöistä, jolla se mielenkiinto on aitoa. Tämmöistä. Ja sitten mitä aika kuluu enemmän, niin se vaikeampaalta tuntuu nämä tiedot niin löytää. Kun löytyisi siellä Amerikassa joku, niin sitten se auttaisi paljon. Mulle kävi sillä kun seräveli oli Amerikassa ja meni Amerikkaan aikoinaan ja ei siitä ollut mitään tietoa koko miehestä, siihen se meni ja mitä se teki. Minäkö se keksi, että laitetaan sähköposti sen sukulaisille, tai summansa melkein lähetti yhdelle äijälle sähköpostia ja se sattui tulemaan tämän Serän jälkeläinen. Ja sehän oli Pittsburghissa pappina sen äijä. Meillä on tietty kukaan mitään. Mutta tämmöisiä yllätyksiä. No niin, hyvä. Tämä oli sitä käytännön työskentelyä, jota pitäjissä tehdään ja kerääjiä ja kopionantajia tavoitellaan ja sitten muutama henkilö sitten suorittaa tämän tallentamisen ja heillä on niin vain oikeus editoida, että kuka tahansa ei pääse sormeilemaan näitä arvokkaita tietoja, vaan se editointi tapahtuu näiden tallentajien toimesta. Nyt me ollaan näin pitkällä, että meillä on siellä kymmeniä tarinoita tuolla ja vielä se niin tiedossa on, että nämä tarinat tulee tietenkin järjestää tavalla tai toisella ja siihen palataan myöhemmin, kun saadaan tämä ensimmäinen keräysvaihe toimitettua sitten saattaa syntyä, tämän projektin aikana on syntynyt monenlaisia ideoita sitten joku Haapajärvellä pidettiin tämän Kalajokilaakson kotiseutuyhteisöjen kokous, niin siellä nousi heti monta sormea pystyyn. No mehän tehdään 3 kirjaa. No se on tietysti paljon luvattu etukäteen ihmisiltä, jotka juuri ovat aloittamassa tämmöistä keräystoimintaa. Mutta Ullava on tehnyt keräyksen ja myöskin toimittanut kirjaa ja materiaalia ja pyydän, että Ullavan
tämän keräystoiminnan yksi yhdyshenkilöistä, niin Pekka Rauhala vielä auttaisi meitä tässä eteenpäin. Paljonko se annat aikaa? Pitää aina minua jarruttaa, jos innostuu Sillä liikaa. tavalla, että jäisi jokunen hetki vielä, jos joku haluaa kysyä jotakin. 15 minuuttia. Aina. Okei, joo, tuossa jo tuli vähän esiin, että tämä on aika lailla tämmöinen, että sattuma monesti tuo esiin asioita ja myöskin yksi asia johtaa toiseen. Ja tosiaan niin Ullavassa lähti sillä lailla 2015 liikkeelle, että Esko Keskiväällä kuvaaja soitti, että kun tämä Ullava-viikko, joka on just sopivasti tässä ennen Kaustista, että kaikki, jotka tulee Ullava-viikolla, se tulee sitten tietysti Kaustiselle ja on hyvä syy tulla myöskin sinne mukaan. Oli vaan puhe, että kerätään sinne Alikylän seurantalolle, joka oli tässä Tainankin kylä niin kuin minullakin, ja siellä on aika virkeä tämmöinen toimiva raittiusyhdistys Korvenvesaisilla on tämmöinen se kunnostettu seurantalo, ja sinne päätettiin sitten kerätä tämmöinen Amerikan siirtolaisuudesta näyttely. Niin, ja Alikylällä on 99 ihmistä ja sitten kerättiin ja hämmästys oli suuri, kun löydettiin 7 Amerikan arkkua, 500 valokuvaa ja 400 postikorttia ja kirjeitäkin oli varmaan 200-300 ja sitten laitettiin näyttelyä. Esineitä oli niin paljon, että meinattu saada sille pienelle seurantalolle edes mahtumaan. Meillä oli siellä pöytiä ja arkkuja levitetty ja saatiin sitten kaupungin tuella myöskin isoja kuvia sinne seinälle. Ja sitten sen jälkeen tuli sitten moni siellä minun ja Esko juttu sille, että kun nyt yhdestä kylästä löytyy näin paljon, eikö sitä nyt voisi kerätä koko pitäjästä. Olisi mukava tietää vähän, että mitä niille on niin tapahtunut, kun paljonko niitä oikein on lähtenyt. Ullavassa tällä hetkellä on 900 asukasta ja enimmillään oli 1500 se on tietysti tämmöinen niin pikkuinen pitäjä, niin se nyt on vielä jotenkin aika helppo tehdä ja tietysti onnittelut, että Arviti on luonut nyt tämmöisen tietokannan, jossa voidaan myöskin sitten kerätä muutakin kotiseututietoa, koska mekin todettiin sitten se, että kun me aloitettiin keräämään sitä aineistoa ja saatiin luvat sitten mennä vanhojen 2-vuoninkisten vintillä ja avattiin yksi Amerikan arkku muun muassa, joka oli 30-luvulla edellisen kerran avattu, josta löytyi tuorein tieto oli vuodelta 1904. Siellä oli 200 pahvikuvaa ja oli piippuja ja esineitä, katkaistuja ravatteja ja kelloja ja vaikka mitä että niitä aarteita on niin kuin joka pitäjässä ja jos pääsette piirongelaatikoita penkomaan, niin se oli tosi tärkeä. Ja siitä sitten lähti se ajatus ja tietysti oli sitten, miten sitä nyt sanoisi, että kun saatiin semmoinen mukava ohjausryhmä siihen kokoon sitten näistä ullavalaisista ja kaikilla oli vähän oma roolinsa, siinä oli keräjiä ja sitten tämmöisiä taitavia ihmisiä, myöskin henkilöitä, joilla oli luottamus ja tunnettiin pitäjässä ja päästiin liikkeelle ja meillä oli oikein mukava tiimi ja sitä tehtiin sitten noin, olisiko sen 3 vuotta suunnilleen kerättiin sitä aineistoa ja hyvin sitä löytyi ja saatiin sitten kirja aikaiseksi ja sen kirjan niin kun synnyssä oli tosi sellaisia mielenkiintoisia piirteitä ja voisi sanoa, että oikeastaan sen keräystyön niin kun tarina on melkein yhtä mielenkiintoinen kuin se tulos, mikä syntyi sieltä. Et meillä oli välillä yksi kerääjä putosi vanhan talon lattian läpi ja oli vaan häntä evästetty, että laita turvakengät jalkaan, että siellä voi olla vähän laholattia, niin kuin olikin sitten, mutta sitten löytyi sieltä kellarista välikadon läpi pudonnut piironki ja siellä piirongissa oli varmaan 200 kirjettä ja valokuvaa, että yksi johtaa niin kuin toiseen. Ja tässä on nyt sitten se kirjamme, joka valmistui, tässä on sivuja joku 780 se kerättiin mitä silloin saatiin aikaiseksi ja sen lisäksi tehtiin 3 reissua sitten Amerikkaan, joista kaikki oikeastaan oli tämän kirjan valmistumisen jälkeen. Me vietiin 20 museoon niille paikkakunnille, missä nyt oli ollut ullavalaisia, kälviläisiä, kaustislaisia, lähinnä naapuripitäjistä myöskin Toholammilta ja Kannuksesta ja levitettiin sitä. Tässä on nyt noin 50 Australian ja ehkä noin, olisiko se nyt ollut joku 800 näitä. Ja jos virallinen passiluettelo
ilmoitti, että Ullavasta on lähtenyt Amerikkaan 440 ja jos nyt Kaustisella muistaakseni noin 1500, niin voitte varautua siihen, että lähemmäs 3000 niitä sitten lopulta löytyy. Ihmiset on menneet hyvin eri tavoilla, jotkut meni velipojan passilla ja jotkut löysi oman reitin, jossa ei niin tarkkoja oltu, ja 1870-luvulla se oli sitten tietysti tämä henkilötietojen niin kuin rekisteröinti ja tämä kontrolli vähän lepposampaa, mutta juuri samanlaisia kokemuksia kuin tässä oli teillä, niin meillä oli juuri, että ihan sattumalta vaan löydetään joku hauta esimerkiksi, että meillä oli tosi monta tilaisuutta sellaista siellä Amerikan puolella myöskin jossa voisi sanoa, että veti niin kuin aika vakavaksi. Meillä oli yksi semmoinen näitä Vähälän suvun, josta ei koskaan tiedetty, että mihinkähän se on päätynyt ja milloin se on kuollut. Ja sitten yhtäkkiä tämä meidän autokuski sitten, tämä siirtolaisinstituutin Jouni Korkeasaari huutaa, että hei Pekka, täällä on yksi ullavalainen. Ja siinä oli sitten Kalle Vähälä syntynyt 1868, kuoli 1916 ja löytyi selityskin sille, kun oli Venäjän vallan aikaisin, oltiin silloin vielä ja sotaa käyvä maa, niin kaikki tsensuuri oli niin laiska, että se tuhosi kaikki kirjeet, joita Amerikassa lähetettiin. Sieltä kyllä kerrottiin, siellä oli monta neitosta, joiden setä oli tämä Kalle Vähälä ja jostain syystä se sitten vaan unohtui kaikilta ja löytyi. Se oli jotenkin semmoinen, ja meillä on monta muuta sellaista, missä aivan sattumalta on tultu jonkun haudan, että hei, tuohan on Läntän Ison-Matin poika se, että kukaan ei siitäkään tiennyt mitään ja siinä se hauta oli. Tämä myöskin lisäsi meille aika paljon kiinnostusta sitten tähän, että kun päästiin näkemään. Täälläkin on porukkaa, jotka on siellä Kaustisten näillä kantaseuduilla ollut, eli Nasellessa ja Astabulassa ja tietenkin sitten tuolla Astoriassa, Oregonissa ja Washingtonin valtiokokonaisuudessa on ollut näitä Kaustisen kotipesiä ja tietysti monista muistakin. Jokaisella keski-pohjanmaalaispitäjällä on 2-3 semmoista, missä on niin kuin keskitytty ja sillä tavalla. Ja tässä nyt mä voisin panna tämän vaikka kiertää, jos täällä on joku semmoinen, joka on nähnyt näitä, niin näette vähän millä tavalla. Että me on pyritty jokaista henkilöstä löytämään elämäntarina, valokuva ja se valokuvakin on tosi erikoinen sikäli, että me löydettiin Vaasan maakunta-arkistosta Amerikassa teloitettujen henkilöiden kuvia, joista suvussa ei ollut kuvia jäljellä ollenkaan, mutta sieltäpä löytyi passikuva ja voitte kuvitella, siellä oli parikin semmoista tosi liikuttavaa tilannetta. Hanhisalossa oli ainakin 3 semmoista, jotka ammuttiin siellä, että kun se vanha emäntä näki, että voi Raukka, tuon näköinen se poika Rukka oli, ja kun ei ollut suvussa kuvaa siitä henkilöstä ollenkaan, niin nyt se on täällä. Ja monta muuta semmoista tietoa, että tässä voisi kymmeniä tarinoita kertoa. Me on saatu paljon palautetta, miten 1882 sisarusta meni viereisiin osavaltioon ja eivät tienneet toistaan mitään. Sitten tulee, että kun se teidän kirjan kautta meille selvisi nyt, että tuossahan ne on 30 mailin päässä jo asuneet 140 vuotta. Nyt me pidettiin yhteinen sukukokous ja tavattiin niin kuin 140 vuoden päästä 2 sisaruksen, niin, jotka oli ikään kuin suvun kantaäitiä, niin pidettiin isot tapaamiset. Että tällaisia myöskin ei pelkästään niin kuin Suomen päässä, vaan koska ullavalaistakin 73% jäi sinne Amerikkaan ja meillä on nyt tietysti Kaupin organisaatiossa nyt niin kuin kova hinku sitten päästä myöskin tekemään tämä sama selvitys siellä Amerikan päässä ja sillä tavalla. Mä pistän tuon nyt kiertämään niitä, jos joku ei ole tätä nähnyt, niin Mulla on tämä. Useimmilla taitaa olla. No sitten niin kuin tietysti kävi aina se, että kun näitä lähetettiin sinne museoon, niin sieltä alkoi tulemaan sitten sähköpostia ja kirjeitä, että ei siellä ole meidän vanhaa tummuakaan ollenkaan, että minä nyt laitan tässä kirjeeseen sen valokuvan ja jotkut lähetti englannin kielellä koko suvunsa tarinaa ja sen jälkeen sitten tuli 50 uutta siirtolaista, jotka oli ollut meiltä hukassa ja osasta ei ollut kuvia, osaa ei ollut edes tunnistettukaan ja nyt meillä on noin 900, eli melkein sama määrä kuin tällä hetkellä Ullavassa on asukkaita, kun on 3 sukupolven siirtolaiset ja tässä on nyt tämä korjaus. Ja täällä lopussa on sitten vielä tämmöinen näistä 3 matkalta sitten tehty. Tässä nyt näkyy paljon kaustislaistenkin taustaisia henkilöitä ja toki muistakin keskipohjalaispitäisi, niin pannaan vielä tuokin kiertämään. Mä rupesin tekemään semmoista, että mä aloin tuosta kirjasta, että mä tsekkaan kaikkia, jotka se on aina täällä Kaustinen, ullavalainen ja kaustislainen. Ja mä tiedän, että mun sukua on sillä tavalla, että kun vanhemmat ei antanut täällä lupaa mennä naimisiin, niin ensin lähti sulhanen
Ja sitten seuraavana vuonna meni se tyttö sinne perään ja sitten ne meni siellä naimisiin. Ja se ukasi oli semmoinen, että tämä kyseinen vaimo-ihminen oli tullut talon omistajaksi muutama vuosi aikaisemmin, mutta sitten hän oli jo sen verran niin kuin talollinen, että sitten sanoi tytölle, että sinä et sitten rengin kanssa naimisiin mene, ja ainoa keino oli sitten lähteä Amerikkaan. Ja, että tämmöisiä. Niin. No sitten tosiaan asiat niin kuin johtaa toisiin. Meillä oli Pentti Siirilä, joka oli tuossa hyvin paljon, teki näitä haastatteluja Kauko Yliläntän kanssa, ne oli ehkä kaikkein tuotteliaampia. Mä itse kiertelin näitä niin kuin Ulovan ulkopuolisia Tampereella, Etelä-Suomessa ja erilaisissa vanhainkodeissa, ja se oli todella, se on kanssa omanlaisensa asia. Nämä vanhainkotien hoitajatkin sanoivat, että nämä oikein niin kuin virkistyi, että kun ne odotti, että nyt häntä tullaan haastattelemaan ihan Helsingistä asti, ja soitin sitten, kun ajelin Ullavaan, että minkälainen on tilanne tai Hyvinkäälle, niin joo, se on käynyt kampaajalla ja uusi läninkin ja oli puhe, että otetaan kuvaa. Ja koko viikon se on ollut ihan töpinöissä, että hänen takiaan, kun oli niin semmoinen rutiiniohjelma siellä vanhainkodissa, niin sitten yhtäkkiä hän on niin kuin koko homman keskipiste. Ja meillä oli tosi helppo sit päästä näitä ihmisiä jututtaa. Mutta sitten tosiaan Pentti Siirilä totesi, että pitäisikö kun nyt on löytynyt sieltä pirrongilaatikosta vanhoja nauhoja ja soittimia 1800-luvun puolivälin kanteletta ja tosi vanhoja viuluja ja kaiken näköistä tavaraa, paljon muutakin tietysti, oli suojeluskunnan arkistoja ja ties mitä että pitäisikö näistä soittajista ja pelimanneista tehdä myöskin kirja, ja siitä me sitten lähdettiin jatkamaan, kun saatiin tuo ilmestyi tuossa kevättalvella ja meillä oli jo työn alla tämä Ullavan kansanmusiikin historia, ja tietysti rusina pullassa oli se, että saatiin Järvelä Mauno innostumaan sitten, että Mauno sitten nuotitti kaikki mitä löytyi, vanhoja nauhoja ja todella vanhoja, koluttiin kaikki ja siinäkin kaustislaisten vaikutus oli. Risto Känsälä oli aikanaan tehnyt murretutkimuksia nuorena tutkijana, ja hänen jäljiltä löytyi sitten Turun yliopistosta monta nauhaa, missä hän haastatteli, ja hän vaan niin kuin muisti, että kyllä ne ei puhu jostain pelimanneista, ja me saatiin aivan ainutlaatuista tietoa, joka olisi mennyt autaa vain tämän Riston murrehaastattelu. Hän ei edes tutkinut mitään soittajia ja monta muuta tällaista. Ja tietysti Alakönnin arkistot oli kaikkein hienoja. Nyt meillä on sitten tämmöinen tarina kasassa, eli tässä on noin 150 nuottia ullavalaisperäisiä kappaleita tai Ullavassa soitettuja, ja 130 niistä on niin kuin puhtaasti pelimannikappaleita. Ja täällä on joukossa sellaista, että koskaan nuotitettu, koskaan julkaistu, esimerkiksi Väinö Vähälän tämmöinen säveltämä kehtolaulu, joka on todella kaunis, ja se esitettiin siellä Vähälän seppien pajan pihassa tämmöisen patsaanpaljastuksen yhteydessä, ja sitten tälle Elina Vähälälle, joka on nyt ehkä kuuluisimpia näitä Vähälän suvun tämän hetken Suomen varmaan ykkösviulisteja, niin hän on Viinissä tällä hetkellä professorina ja hän ei päässyt siihen tilaisuuteen, mutta hänelle lähetettiin video siitä ja hän innostui siitä niin, että hän sanoi, että hän kaikissa, kun hän on solistina näissä erilaisissa kansainvälisissä orkesterin tilaisuuksissa, niin hän soittaa sitten tämän isosetänsä säveltämän kappaleen ylimääräisenä numerona, että hän innostui kovasti ja meillä on kovasti jo suunnitelmia ensi kesänkin juttuihin. Mutta tässä ehkä se, että tarinat niin ja keräystyö ja tämä hienoa, että tämä Arviitilla on nimenomaan, ei keskity tähän siirtolaisuuteen, vaan on ihan varmaa, että kun saatte luottamusta ihmisiä, pääsette vinttejä ja pirjongilaatikoita käymään läpi ja myöskin kannattaa luoda siihen, niin kuin mekin ollaan tehty eettiset säännöt, niin sillä tavalla että se luottamus säilyy loppuun saakka ja saadaan mielenkiintoista kotiseutuaineistoa. Että mä panen tämän vielä kiertämään ja tätä on mulla tuossa muutama kappale, jos joku haluaa ostaa, 40 myydään. Ja sen verran vielä, että tämä markkinavoimat näkyy toimivan erikoisella tavalla, kun huhu levisi, että se meidän 1200 painos tästä paksummasta kirjasta on loppumassa, niin Divarissa oli jo 40 kirjasta, pyydetään 84 €. Niitä on meillä vielä kourallinen, että jos joku on kiinnostunut sitä paksumpaakin, niin löytyy, mutta näköjään niin kysyntä ja tarjonta menee tällä tavalla. Mutta kiitos tästä tilaisuudesta ja kiitos tietysti Kaustaselle, joka on sekä tämän Lähtijät-kirjan työssä ja erityisesti tietysti tämän musiikkiteoksen osalta ollut vahvasti mukana. Ja Mauno on tehnyt aika huikean työn. 3 vuotta meni tuon kirjan teossa.
sen verran vielä, että Ullavan kotiseutuyhdistys päätti lahjoittaa nämä 3 teosta sitten Arviitille, että voimme sitten Tainalle luovuttaa. Ullavalaiset laittaa kirjoja. No niin, näin se menee. Että yhteistyö on voima. No niin, kiitoksia. Olisiko nyt mitään semmoista mieleen jäävää tässä meidän luentotilaisuudesta, että meillä on täällä Kannuksen keräyksen vieraita ja sitten meillä on tiedän, että meillä on Australian siirtolaisuudenkin penkoja täällä paikalla, että jos haluatte vielä jotakin tähän liittyvää sitten tuoda esille, sen voi sanoa, että kun oman isoisän Amerikan tarinan alulle pääsi, niin sitä löytyy, sitä tarinaa todellakin vielä löytyy, että kyllä meidän kaikkien kannattaa kovasti yrittää nyt sitten tämän siirtolaisuustiedon perässä kulkea, mutta Arviiti kulkee niin kuin tarkoitus on myöskin kaustislaisen muistitiedon perissä ja siellä on tallennettuna erilaisia asioita jo tällä hetkellä hyvin runsaasti, että arvokasta työtä tehdään, kun meillä on nämä digitaaliset mahdollisuudet säilyttää, ettei vain instituutioiden eikä museoiden tarvitse, vaan kansalaiset nyt tekee myöskin ihan täysarvoista työtä näissä keräysasioissa. Se on tämä digitalisaatio luonut mahdollisuuden. Mitä Taina meinasi? Voisiko sellainen vielä, että Aulis tai Jarmo voisi vielä sanoa, että miten kannattaa toimia, jos löytyy itseltä jotain, että haluaa toimittaa, niin mikä on se toimintatapa, että me saadaan tätä aineistoa tallentaa. No meillähän ne keräyspäivät on niin. ollut ja tietysti muulloinkin voi mulle ja Jarmolle. Jarmo tallentaa, hän on kuituyhteys ja se toimii sillä tavalla varmemmin minua kovainen varmuuskopiona ja sitten tämä julkaisukanava on netti, eli se on niin 2 paikassa synkronoitu. Minä en sitten siihen sekaannut sen takia, että se pysyisi varmasti eheänä, eli kovalevyllä ja netissä olisi samat tiedot. Ja jos kuulee, että jollakin on, niin ohjaa teidän juttu sinne tai tavallaan lähettämään teille sen tiedon. Se mikä minua harmittaa siinä, että nyt kun kirja tehdään, niin siinä on heti erilainen tatsi siinä hommassa, koska kirjalla on tavallaan niin vaatimuksia. Sille pitää olla tietty päivämäärä, sitten olla valmis, että se painetaan ja julkaistaan. Meillä on tietysti hyvä tämä, että se voi elää, mutta sillä ei ole tavallaan standardia samalla lailla kuin kirjalle. Eikä se vaatimustaso ei nouse sieltä, että millaiset kirjat tapaa olla. Ei semmoista, että millaiset nettijulkaiset tapaa olla, että semmoista ei ole. Ne on ihan millaisia vaan. Niin tavallaan, että se jalostus eteenpäin, että niitä tarinoita olisi niin kirjassa kuulemma kaikista on tarina, niin nythän meillä ei niitä tarinoita vielä ole. Niin pitäisi sitä huolestua sitten jossain vaiheessa. Saatko antaa vinkki vielä Jarmolle, kun sä sanoit olevassa Salonkylässä. Me haastateltiin ihan sattumalta Heikki Känsäkangas sanoi, että täällä on niin Veikko Vionajan setä on mennyt Australiaan ja sitä ei löytynyt meidän tiedosta ollenkaan ja sitten ruvettiin penkomaan. Joku sitten sanoi, että soittaisi semmoiselle, että Salonkylän Aino Puumalalle, että hänellä on tarina ja voi mahdoton kun sieltä tuli. Ja sen lisäksi hänellä on valtava kokoelma hänen toiselta puolelta sukuansa ja niitä kuvia, että käykää, jos ette ole käynyt häntä haastattelemassa, nyt on aika korkea aika. Ei ole kauan kuin käyty. Okei, hyvä. No sitten asia hoidossa. Että se oli meille tosiaan, että tämä on tällaista, että pitäisi vaan löytää ja tunnistaa ja sitten juostaan aikaa vastaan. Että meidänkin haastateltavista on 72 kuollut jo tämän 6 vuoden aikaa, että se tieto menee hautaan, mutta onneksi niitä vielä on muistajia. Joo. No niin, kiitoksia. Arviiti ry kiittää kaikkia läsnä tulleita ja kiittää myöskin Kansanmusiikki-instituuttia ja sitten musiikkijuhlia, että me saatiin tämmöinen tilaisuus avata tätä Arviitin toimintaa nyt niin kuin näitä 2 sektorilta, mitä tässä harrastetaan. Kiitoksia ja huomenna on sitten Ullavan nuottikirjan esittely täällä myöskin Soivassa luennossa, että siitä vain jatketaan. Kiitos paljon. Kiitos.